Omahelpperi.fi on nuorille suunnattu nettisivusto, josta löytyy todella laajasti ja luotettavasti informaatiota, apua, tukea ja ohjausta meille nuorille. Tämä on täysin anonyymi. Sun ei missään kohtaa tarvitse soittaa kenellekään tai kohdata ketään kasvotusten tai omalla nimellä, jos et sä niin halua. Tällä tavoin sä voit saada matalalla kynnyksellä itsellesi tukea ja apua. Tältä sivustolta sä pystyt etsimään palveluita sekä omalta paikkakunnalta että valtakunnallisesti. Millaisista asioista täältä sitten löytyy informaatiota? Täältä löytyy muun muassa tietoa mielen ja kehon hyvinvoinnista, ihmissuhteista, elämän kriisitilanteista, seksuaalihyvinvoinnista, päihteistä, opiskelusta ja työelämästä, asumisesta ja raha-asioista sekä yhteiskunnasta. Täällä on myös erilaisia chatteja, muun muassa Sekasin chat ja auttavia puhelinnumeroita. Omahelpperin perimmäisenä tarkoituksena on saattaa meidät oikeasti luotettavan informaation lähteelle ja saada meidän nuorten äänet ja huolet kuuluviin. Me ei olla yksin meidän ongelmien kanssa. Pidetään nuoret itsestämme huolta.